kokoomuksesta ja avaan asiasta keskustelun. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Vastaesitys puoluehallituksen esitykseen. Jyväskylän kokoomus esittää aloitteessaan perusopetuksen tuntijaon muuttamista siten, että yrittäjyyskasvatus tulee yhteiseksi peruskoulun oppiaineeksi viimeistään 9. vuosiluokalla. Opettajat tukevat päivittäin eri aineiden oppitunneilla lasten sisäistä yrittäjyyttä ja lahjakkuutta. Matematiikassa kustannuslaskentaa, yhteiskuntaopissa talouden hallintaa ja taideaineissa jalostetaan taitoja tuoteideoille. Valitettava tosiasia on, etteivät aineopettajat keskustele riittävästi keskenään omien oppiaineidensa sisällöstä, jolloin oppisisällöt jäävät hajanaisiksi. Tämän vuoksi yrittäjyyskasvatusta tulee opettaa itsenäisenä oppiaineena, jolla on selkeät opetussuunnitelmaan kirjatut tavoitteet ja sisällöt. Yrittäjyydessä on tehtävä suomalainen elämäntapa. Aika. Yrittäjyyteen tulee kasvaa jo nuoresta pitäen ja peruskoulu tulee tukea tätä tehtävää. Aloitetta kannattaa 6 jäsenyysistä, muun muassa Aluuden kokoomus ry. Kiitoksia. Täällä on ilmoitettu, että Sari Kontasmäki kannattaa. Onko läsnä? On. Täällä. Kiitoksia. Todetaan, että että on kannatettu. Muita puheenvuoropyyntöjä ei toistaiseksi ole. Halutaanko käyttää? Päätän keskustelun. Totean, että keskustelun aikana on tehty puoluehallituksen esitykseen poikkeava muutosesitys ja asia siirretään päätöskäsittelyyn. Sitten siirrytään aloitteeseen